onko sinun mieleesi joskus tehnyt vain tuota kaikki? Tai katsoa, kuinka maailma tuhoutuu. Katsoa, miten väärämieliset kärsii. Kun ajatellut, miten paras ilo saadaan murskaamalla viholliset, nähdään, kuinka he lakoavat edessäsi ja kuullaan heidän vaimojensa valitus. Tämänlaiset ajatukset tulevat aika monien mieleen, eikä ihme. Tällä hetkellä on paljon dystopia-aiheisia sarjoja. Televisiosta tulee Walking Deadia ja elokuvateatterista Mad Maxia. Niissä puhutaan yleensä tietynlaisista maailmanlopuista. Maailmanlopuista, jossa tuhoutuu maailma sellaisena kuin me sen tunnemme. Niissä on usein jäljellä infrastruktuuria, mutta se rapistuu ylläpidon puutteessa. Ja niissä korostuu enemmän kaikkea se, että kulttuuri on tuhoutunut. Tällainen elämäntavan tuhoutuminen on se, mikä näissä dystopioissa on se, mitä selvästi eniten pelätään. Kulttuurirappio pelottaa jopa semmoisia ihmisiä, joista kulttuuri on jotain, joka on snobien hienostelua enemmäkseen. Ja moni filosofikin on miettinyt tätä maailmantuhoaihetta. Tosin he puhuu niistä asioista, niin sitä ei sanota tieteisfiktioksi tai tervehenkiseksi normaaliksi kostofantasioniksi, vaan ne on ajatuskokeita. Ja tässä blokauksessa on itse asiassa kysymys yhdestä niistä. Kuvitellaan seuraavanlainen kunnon maailmanloppuskenaario. Niissä on itse asiassa kaksi erilaista maailmanloppua, että kaikille riittää. Ensimmäisessä maailmanlopussa kaikki maailman ihmisten taidot tuhoutuu, eli jäljelle jää kirjastoja, ohjekirjoja, työkoneita vastaavia. Ja kaikki kirjat ja tallenteet säilyy ja lukutaito, jolla sitten niitä voidaan lukea. Toisessa versiossa tämän kaiken muun tuhon lisäksi niin myös tämä kirjallisuus tuhoutuu, eli jäljellä ei sitten enää jää kuin tyhjästä alkavia ihmisiä. Ja näitä tuhofantasioita voidaan pitää tiedon ja kulttuurin erottelussa kriteerinä, ja tästä ehkä idea on helpoin tiivistää tähän taikuri Ben Chileten edistämään tapaa, eli hän kannattaa tämmöistä uudelleenkeksittävyysajatusta. Eli hän on ajatellut, että validi luonnontieteellinen tieto on semmoinen, joka keksittäisiin uudestaan tuon tuhoutumisen jälkeen. Ja muu kulttuuri, niin kuin uskonto, ei sitten löytyisi täsmälleen samoin tapahtumat kuvauksine ja dogmistoineen uudestaan. Eli väite on siis se, että uskonto ja muu kulttuuri ei olisi uudelleen palautettavissa, mutta sitten tietysti jos on kirjastoja vastaavia, niin sitten niitä kautta se kulttuuri voi säilyä. Mutta sitten tuommoinen tieto, niin kunnon tieto olisi sitten semmoista, että se sitten niin kuin uudelleen löydettäisiin. Mutta tässä on vähän enemmän. Tämä mun kuvailema maailmanloppuskenaario on itse asiassa mukailtua Karl Popperia. Ja Popper lähestyy asiaa sillä lailla, että jos katsoo, että tulevaisuuden ihmiskunta palautus nykyiselle osaamistasolleen nopeammin, jos sillä olisi käytössään tällainen kirjasto, kuin jos sillä sitten ei olisi sitä kirjastoa käytössä. Eli vaikka maanviljely saataisiin nykyiselle tehokkuudelleen nopeammin, jos käytössä olisi maanviljelyä koskevia kirjoja, mutta sitten jos nyt kirjoja ei olisi, niin siinä menisi kauemmin aikaa palauttaa se yhteiskunta nykytasolla. Ja jos tämä skenaario todella pitää paikkansa, niin se tarkoittaa sitä, että tieto on tosiasiassa jotain muutakin kuin maailmankuvallista subjektien uskomusta. Eli se on jotain, joka voi kasautua, jota voidaan oppia siirtää. Ja se ei ole siis pelkästään yhden elämän mittaan kerätyn taukan keräämistä ja kuvailua, vaan joku semmoinen prosessi, jossa sitten ihminen niin kuin kehittää jotain, mikä on niin kuin aikaisemmin ollut vähän niin kuin esikehitysvaiheessa. Ja tässä on taustalla myöskin semmoinen ajatus, että tiedon kerääminen ja tiedon välittäminen ei ole silleen yhtä vaikeaa. On vaikeaa tuottaa tietoa ja itse asiassa myöskin kulttuuria ja sen toisintaminen on aika helppoa ja vaatii vähän ajatustyötä. Ja tämä tosiaan koskee vähän muutakin, eli kirjoja on vaikea kirjoittaa, mutta sitten niitä on helppo kopioida ja myydä ja vaikka tusina tavarana kirjakaupassa. Ja Popperilla oli tässä takana myöskin vähän syvempi kannanotto tästä tieteellisestä tiedosta, joku klassisesti on lähetty siitä, että omien uskomusten perustelua laitetaan pohjalle ja sitten sitä vakuutetaan, perustellaan ja tästä on tullut semmoinen ydin, jonka varaan on toimittu. Ja tästä on sitten syntynyt tämmöistä varhaista tieteen filosofiaa, joka on tietenkin ollut sitten
kohtuullisen fiksua, mutta sitä on sitten vähän kehitetty eteenpäin sen jälkeen. Ja empirismi alkuaikoina ideana oli siis se, että on olemassa havaintoja ja sitten on ilmiöitä, joiden olemassaolo niin kuin havaitaan ja varmistetaan. Ja on niin kuin puhuttu objektiivisesta tiedosta, havaitsemisesta ja verifioinnista ja se, mikä nähdään, niin se sitten niin kuin on totta ja tällä lailla. Ja tämähän on sitten hylätty. Ja tässä itse asiassa tämä Popper on ollut merkittävä, että tässä prosessissa on menty eteenpäin. Eli hän on ehkä tunnetuin verifikationismin positivismin kriitikko. Eli hän on ottanut tämän verifioinnin moitittavaksi ja on viitannut tässä esimerkiksi sen klassiseen Humen tai Humein induktion ongelmaan, jossa on perusteemana se, että jos induktio on se, että ollaan kohdattu ilmiöt jollain tavalla menneisyydessä ja sitten siitä peruspäätellään, että ne olisi niin kuin samalla lailla tulevaisuudessa. Ja Hume on nähnyt, että tässä ei ole mitään väistämätöntä, että tämä on niin kuin hieman epävarmaa aina. Ja hän on kuvannut tätä tällaisella kana-esimerkillä, missä kana elää elämäänsä ja joka päivä se näkee, kun isäntä tulee ja heittää sille siemeniä. Ja kana päättelee tästä, että isännän tulo ja ruoka liittyy yhteen. Ja tässä syntyy sitten semmoinen niin kuin teoria tästä isännästä ja ruokinnasta. Mutta sitten yhtenä päivänä isäntä tulee ja katkaisee sen kanan kaulan kirveellä ja pistää kanan pataa. Ja tämä kanan teoria tästä isännästä ja ruoasta kumoutuu tavallaan yhdellä ainoalla vastaesimerkillä. Ja tämä kumoutuminen tapahtuu vielä deduktiivisesti, eli tämä on aika väistämätöntä, tämä on tällainen modus tollens -rakenne. Ja tosiaan tästä sitten seuraa induktio-ongelma, eli induktio ei olekaan kauhean vedenpitävää tietoa. Ja tosi moni onkin itse asiassa ymmärtänyt tämän osan tieteen filosofiasta, ja tämä on ihan hyvä juttu. Se paljastaa, että verifikationismi on vähän niin kuin tarpeettoman optimistinen, ja tosiasiassa meidän tietämisellä on rajoja. Ja itse asiassa voitaisiin mennä jopa niin pitkälle, että verifikationismi on tarpeettoman kova kriteeri, jos halutaan, että jotain asiaa kutsutaan tiedoksi. Huonona puolella tässä on se, että aika moni luulee, että tämä tarkoittaa sitä, että skientismi on roskaa, että sä et voi olla niin kuin, sä et voi harrastaa tieteellistä maailmankuvaa. Tai no, vähän sofistikoidummin voisi sanoa, että tämmöinen empiristinen tieteen filosofia olisi niin kuin rikki kokonaan tai jotain. Ja tähän tulee tietysti sitten luontevaa syyttää esimerkiksi tiedeuskosta tai sitä, että skientismi on jotenkin sisäisesti ristiriitainen oppi. Ja tämän oivallus on tärkeä, koska on tavallaan vähän hämmentävää elää nykyään, kun vastaan tulee selitys siitä, että skientismi on ensin yksi maailmankuva muiden joukossa, mutta sitten toisaalta se tiedetään, että se on niin tosi huono, ja sitten se päätellään, että kaikki ei olisi hirveän huonoja. Mutta tässä on tavallaan järki siinä, että ne ajattelee, että kristillisyys on jotenkin niin rehellistä ja että uskonnot sentään tunnustaa olevansa vaan uskoa ja tätä kautta sitten tämä tämmöinen uskonnon ja tiedeuskon välinen skisma rakentuu. Mutta tosiaan Popperin oivallus tässä oli tavallaan vähän niin kuin pidemmälle vievä, eli itse asiassa induktio-ongelma ei ole tavallaan edes skientismi-ongelma. Se on teknisesti ottaen ongelma niille, jotka käyttää induktiivisia uskomuksia ja on rationalista ja samanaikaisesti. Ja esimerkiksi Popperin fallibilismi tai falsifiointikriteerin vaatiminen, niin semmoinen periaate, jossa tämä verifikationismi on hylätty, ja sen sijaan sitten sovelletaan tätä falsifiointiperiaatetta. Eli siinä, missä verifikationismi olettaa, että meidän pitää hankkia tämmöinen metafysiikaton oikeutus, niin falsifiointiperiaate taas niin kuin hakee, että meidän pitäisi olla pikemminkin varmistelevia ja hakea korroboraatiota, jossa siis kahden muuttujan väliin pistetään joku relaatio, joka on siis induktio, ja tätä tarkastellaan sitten sitä kautta, että minkä näköinen vasta havainto tai esimerkki voisi sitten tämän teorian kumota. Ja sitten sille asetetaan testi, ja jos se aineisto sitten aina kerran toisensa jälkeen niin selviää tästä testistä, niin sitten se niin kuin vahvistuu, eli tulee vähän sellainen kysymys siitä, että kun näinkin olisi voinut käydä, niin miksi näin ei sitten käy. Että meidän teoria olisi voinut kaatua, mutta se sitten kaatunutkaan. Me testettiin se rohkeasti testi, joten meillä on niin kuin jonkinnäköinen pieni oikeutus niin kuin pitää sitä jossain määrin uskottavana. Ja tässä on hauskana detaljina, hauskana on se, että kumoutumisen ytimessä on tämä samanne modus tollens -rakenne, eli kun joku aineisto kumoo induktioon, niin se tapahtuu deduktiivisesti, ja tässä mielessä tämä korroboraatio nojaa siihen
mikä oli aikaisemmin tämä induktio-ongelma, mikä on aika silleen jännä ajatus. Ja, eli jos tämä induktion varmuus on ollut niin kuin verifikaation, jos on laitettu heikkous, niin se on tässä laitettu joksikin, joka itse asiassa vahvistaa teoriaa, jota niin kuin halutaan. Se on jännä tämmöinen filosofinen twisti. Ja tota, Popperin mallissa hyvä teoria on semmoinen, että se ei sitten niin kuin kumoudu, vaikka se on asetettu tämmöisiin testeihin. Ja Popperin maailmassa ei siis vaadita mitään tämmöisiä perinteisiä ehdottomia totuuksia, vaan siinä käsitellään enemmänkin tämmöistä ei-mielipiteenvarasta tietoa. Että jos vanhassa verifikationismissa olisi pitänyt todistaa metafysiikattomasti jokainen kannatettu induktio ja näkemys, niin tässä uudessa vähän kevennetyssä versiossa riittää sitten se, että jokaista induktiota olisi niin kuin testattu vähintään kerran tämmöisessä korroboroivassa testissä. Ja tämä on ihan mahdollinen saavuttaa, eli ei ole niin kuin välttämättä sisäisesti ristiriitainen, jos olet tiedeuskoinen niin sanotusti. Ja voinkin sanoa, että moni moittii falsifiointiperiaatetta tässä yhteydessä vähän silleen, että ne, he ei ole niin kuin ymmärtänyt tätä. Ja tässä on tosiaan tämmöinen tarina liikkuu, että Popper on heittänyt luokastaan ulos ihmisiä, jotka on kysynyt, että miten falsifiointiperiaate falsifioidaan. Ja Popperin on kerrottu vaan puuskahtaneen, että tämä kysymys on huono. Ja tätä sitten kerrotaan tarinana aika vankasti sillä näkemyksellä, että tämä on ollut Popperille arkapaikka. Ja tällaisena se onkin ihan vetoava tarina, kyllä mä sen niin kuin ymmärrän. Ja sen ainut ongelma oikeastaan onkin siinä, että induktion ongelma koskee ainoastaan induktioita. Muodostolleen se on kuitenkin deduktio. Joten voidaan sanoa, että ihmiset ei ole tavallaan halunnut hiippata sitä ihan loppuun asti. Että tavallaan ei ole käsitetty, että tämän verifikationismin ulkopuolellakin on tieteellistä maailmankuvaa, mikä on tietysti kätevää, jos haluaa vastustaa koko maailmankuvaa, niin se sitten vähän typitellään tolleen tarpeettomasti tommoseen yhteen asiaan, ja sitten sitä yhtä asiaa voidaan niputtaa. Huonopuolisesti se on olkiukko. Mutta tota, hauskintahan tässä on, että tämä Popperin malli ei ole edes kovin uutta tieteen filosofiaa, ja jo se ratkaisee aika ehdottomasti tämän tämmöisen induktio-ongelman yleisen haasteen, mikä tulee tiedeuskoisille vastaan netissä jatkuvasti. Ja itse onkin nyt alkanut siihen, että kannattaa vaan vastata näihin haasteisiin viittamalla tosiaan tiedon maailmaan ja vaikka sitten kysyä siinä, että miten heillä kävisi tässä maailman tuhovertailussa, että jos heidän ei luottaa, että kirjasto voisi välittää tietoa maailmasta, niin on osoittaneet, että siis kientismissä ei olekaan välttämättä mitään kokonaisvaltaisesti huonoa, että on vaan niin kuin ehkä käsitettävä enemmän se, että mitä tieto tarkoittaa, kuin sitä, että tämmöinen empirismi olisi läpeensä huonoa.